Jos siitä oli niinku juttu, niin minä kiellän. Fuck it. Ja piste. Laittaa. Ei kukaan menuskaan sinne. Ei puhuttu siitä, kun puhuttiin tuolta. No ihan ok, se on hyvä, että se on jo isoveli kieltää ja minä kiellän. Mutta miksi isoveli kieltää, jos joku haluaa mennä nukkumaan tonne? Onko senkin kieltää? Ei. Sitä ei tiedä ketään. Niin mä ihmettän kanssa. Me on Piian kanssa juteltu tästä ja siis se on ihan... Mun mielestä se on omaan päätös, jos haluaa tonne mennä nukkumaan. No, siis, Kai se mennä nukkumaan. nukkumaan sinne mennään ja nimenomaan nukkumaan. Mutta ei kukaan mua menoskaan yrittänytkään edes. Miksi te... No se nyt just tässä yritit tehdä selväksi. Mut miksi te... Kukaan ei se yrittänyt? Sitä mä en ymmärrä. Shut up! Ei, mut kukaan ei yrittänyt. Anna olla nyt! Ketään ei mene tonne muuta kuin nukkumaan, se on selvä. Ei, mut miksi tässä on oikeesti? Niin, hei, Se oli selvä. shut the fuck off! Mikä teitä vaivaa? Kuule, mutta onko se niinku, siis sanotaanko, että... Siis kuunnelkaa. Shut the fuck off!